Hei, olen Kristian Kivimäki Mittaviiva Oy:stä. Tervetuloa kuulemaan ratutiedon taustalla olevasta tutkimuksesta ja tiedon koostamisesta. Olen vuodesta 2007 asti työskennellyt Mittaviivassa tutkijana, päävastuualueenani ratu, menetelmä ja menekkitutkimus. Ratututkimusta tehdään Mittaviiva Oy:ssä. Olemme 5-8 henkilöä työllistävä rakennusalan tutkimus- ja kehitystoimisto. Tuotamme oppaita, web-laskureita, kirjoja, kustannustietoutta rakennusalan yrityksille ja järjestöille. Tarjoamme myös samoille tahoille koulutusta, muun muassa työturvallisuudesta, projektijohdon eri vaiheista ja monesta muusta rakennustuotannon ja talouden aiheesta. PK-yrityskokomme mahdollistaa projektien käynnistämisen hyvin nopealla aikataululla. Käydään katsomassa esityksen jälkeen verkkosivumme www.mittaviiva.fi. Tässä esityksessä kerron ratutiedon jalostamisesta, eli siitä, miten kerätyistä tiedonjyvistä kootaan rakentamisen tuotannon suunnittelua hyödyntävää tietoa. Pääpaino on kuitenkin työmenekkien tutkimuksen ja sitten käsittelyn esittämisessä. Kerron lyhyesti ratututkimuksesta ja sitten käytän varsin paljon aikaa tuon työmenekin muodostamisesta kertomiseen. Kaiken kaikkiaan tavoitteena tällä esityksellä on antaa sellainen yleiskuva tästä ratutiedosta ja siitä, että millaisella työmenekkitiedolla käyttäjä toimii, jotta käyttäjä voi sitten verrata omaa näkemystään näihin ratuaikoihin. Ratuhankkeen historia on varmasti oma esityksensä ihan itsessään, mutta todetaan nyt lyhyesti, että ratuhanke on vuonna 1973 käynnistynyt hanke, jonka käynnisti valtionvarainministeriö. Ja nyt nykypäivän ratututkimusta vuodesta 1991 alkaen vetovastuussa on ollut talonrakennusteollisuus ja vuodesta 1995 alkaen tutkimusvastuu on siirtynyt Mittaviiva Oy:lle. Ja nykyisellään ohjausryhmässä on edustettuna rakennusalan työmarkkinajärjestöt ja sitten 6 rakennusalan yritystä. Ja näiden ohjausryhmän jäsenten yhteisillä päätöksillä sitten valitaan tutkittavat alueet ja hyväksytään tutkimustulokset. Ratuhankkeen perusrahoitus tulee rakennusteollisuudelta ja projektikohtaisesti haettuna myös sitten julkisilta rahoituslähteiltä, esimerkiksi Tekesiltä, Sitralta, Työsuojelurahastolta. Lähtökohtaisesti tällä perusrahoituksella rahoitetaan vuosittain 1 työlajikokonaisuuden tutkimusta. Tutkimuksen jäsentelyssä on käytetty talo 90 työlajia rakennusosanimikkeistä. Ja ratun laajuus on tällä hetkellä sellainen, että suuria uusia työlajikokonaisuuksia ei ole enää tutkittavana, vaan näitä aiempia kokonaisuuksia päivitetään. Sen sijaan yksittäisiä täysin uusia kortteja laaditaan tasaisesti, kun joku työmenetelmä vakiintuu. Ja ne saadaan sijoitettua sitten näihin olemassa oleviin työlajiryhmiin. Ja oikealla olevassa taulukossa näkyy nykyisen talo- ja korjausratukortiston ajantasaisuus, että milloin ne on päivitetty. Uusimmat julkaistut ohjekortit on syksyllä 2012 julkaistut betonirakennettöiden kortit. Ratun työmenetelmän tutkimus on materiaalilähtöinen. Eli päivittävässä tutkimuksessa ollaan sitten lähtökohtaisesti kiinnostuneita muutoksista. Ja muutokset materiaaleissa antaa osviittaa siitä, että myös työmenetelmä on muuttunut tai muuttumassa. Ja myös sitten muuttuvat säädökset tai vaatimukset, vaikka työturvallisuusasetus tai sisäilman luokitus muuttaa jossakin määrin työsisältöä. Ja tällä hetkellä vähäisessä määrin, mutta myös työmenetelmiä itsessään kehitetään. Eli urakoitsijat usein kokemuksen ja yrityksen ja erehdyksen kautta löytää uusia tapoja tehdä työtä. Vähimmillään tämä tarkoittaa ihan pieniä vivahde-eroja. Ja kuitenkin näissä on sitten, että ratuun päästäkseen tällaisen uuden menetelmän tulee olla jossakin määrin vakiintunut rakennusalalla. Eli työtä tutkiskellaan monelta suunnalta ja näistä näkökulmista on sitten muodostunut myös ratuohjekortti. Jatkossa tässä esityksessä käsittelen vain tätä työmenekki-aspektia. Työmenekeistä puhuttaessa täytyy muistaa, että ei ole olemassa yhtä oikeaa työmenekkiarvoa. Eli työhön kulutettu aika kulkee aina käsi kädessä sen työmenetelmän kanssa.
Sen sijaan voidaan sanoa, että ratutyömenekki-arvojen taustalla on semmoinen vahva tutkimus- ja menettelytapa sen suhteen, että miten se koostetaan. Ja siihen pohjautuen voidaan todeta, että ratumenekki on ihan luotettava arvio siitä, mitä rakentamiseen tällä hetkellä menee aikaa. Nykyinen ratun tutkimustapa pohjautuu vuonna 1989 hyväksyttyyn menetelmään, jossa keskeisessä roolissa on matemaattis-empiirinen standardiaikajärjestelmä. Ja standardiaikajärjestelmää on käytetty paljon teollisuudessa ihan 1900-luvun alusta alkaen, ja silloin on käytetty mitattuja työnosa-aikoja. Tässä vuoden 1989 edelleen kehitetyssä menetelmässä, tämä soveltuu paremmin rakennusalalle, on tämä empiirinen puoli korostunut. Eli tarkoittaa sitä, että tutkijan ja asiantuntijoiden näkökulmalla siihen, että kuinka kauan aikaa menee eri työvaiheisiin, on painavampi merkitys. Työmenekit koostuu tiedosta, jotka on kerätty suomalaisilta työmailta, ja tästä kerätystä tiedosta käytetään nimitystä toteutumatieto. Toteutumatieto sisältää aina vähintään työsaavutuksen ja siihen kuluneen työntekijätuntimäärän, mutta tyypillisesti kerätään tietoa laajemminkin. Eli työryhmän koko, yksittäisen mestan koko, nurkkien tai saumojen lukumäärä, juoksumetrimääri, tällaisia tietoja siitä kohteesta, mitkä ei varsinaisesti ole suoraan liitoksissa siihen työhön, mutta vaikuttaa tavalla siihen työn kulkuun. Tärkeää on se, että se kerätty tieto seuraavassa tutkimuksen vaiheessa yksilöisi sen, että miksi siihen kohteeseen on kulunut aikaa juuri tämän verran. Tämä toteutumatieto kerätään tällä hetkellä mittaviivan tutkijoiden omakohtaisin havainnoin. Ne on tehty sekä työntekijöiden että työnjohdon sekä asiantuntijoiden kanssa ihan keskustelemalla sekä sitten työtä seuraamalla ja mittaamalla. Ratu-ohjausryhmässä on sitten ohjeelliseksi vähimmäisotosmääräksi annettu 10 työkohdetta kutakin työlajia tai standardiaikajärjestelmää kohden. Ja tyypillisesti yksi työlaji tutkitaan yhdellä standardiaikajärjestelmällä. Poikkeuksiakin kyllä on. Eri tarkkuustasot tarkoittaa tässä sitä, että me huomioimme työaikamittauksissa erilaisia aikahukkia, muun muassa siirtoja ja taukoja. Ja me mitataan myös työtä monella eri tarkkuustasolla riippuen sitten, mikä on tarkoituksenmukaisin tapa sille työlajille. Esimerkki aineistosta, eli vuosina 2007-2008 tutkittiin pintatöiden kehittymistä, ja tässä kuvassa esitetään nyt toteutumatietoa antaneiden työmaiden lukumäärät eri maakunnissa. Otanta todettiin tässä tutkimuksessa erinomaiseksi. Standardiaikajärjestelmää käytetään eri työmaiden seurattujen työsuoritusten yhdenvertaistamiseen. Kun työtä tarkastellaan sopivina osina, niin huomataan, että sitä vastaavat työnosat sujuvat kaikissa työkohteissa suunnilleen samaan aikaan. Ja kun tällainen sopiva osa, siihen kuuluva aika löytyy, niin siitä tulee niin sanottu standardiosa tai työnosa-ajaksi kutsutaan useimmin. Ja näihin työnosa-aikoihin vaikuttaa sitten erilaiset työn olosuhteet, joista ollaan kerätty tietoa. Esimerkiksi laatutuksen kesto on erilainen, jos huonekoko on kovin pieni. Tällöin niin kuin tällaisille erilaisille työnosa-ajoille annetaan erilaiset arvot. Kun työstä tunnetaan siihen kulunut aika ja suoritemäärä, kuten tässä olevassa esimerkissä on 115 minuuttia kulunut johonkin tiettyyn työsuoritukseen, niin lisäksi me sitten haastattelemalla saadaan usein tietoon se, että miten joku työ on tehty. Esimerkiksi onko siihen työhön sisältynyt siirtoja. Ja voimme hakea näille työvaiheille omat työnosa-ajat, eli siitä meidän aikaisemmista standardiaikajärjestelmistä. Ikään kuin kootaan vastaava suoritus tilastollisilla ajoilla, ja tästä saadaan sitten malliaika. Ja tätä malliaikaa ja sitten tätä toteutunutta aikaa verrataan. Ja tämä erotuksen suuruus on ennalta hyväksytetty tai määrätty. Ratu-ohjausryhmä on antanut tälle tällaisen vaihteluvälin +-10%, johon väliin näiden kohteiden pitäisi päästä. Työnosa-ajat voidaan hyväksyä silloin, kun vaaditulla otoksella, eli tyypillisesti 10 kohdetta, kun ne kaikki kohteet ovat yhtäaikaisesti tässä +-10% vaihteluvälin sisällä. Tämä vaatimus on varsin kova ja siitä voidaan kyllä hyvillä perusteella joustaa, mutta valtaosa tutkimuskohteista on kuitenkin saatu mahtumaan vaadittuun vaihteluväliin.
Tässä ensimmäisessä kuvassa olevat pisteet esittää seurattuja tasoitettuja kohteita vuoden 2007 tutkimuksessa. Pystyakselilla voidaan lukea tämä standardiaikajärjestelmän antama kokonaisaika ja vaaka-akselilta todellisessa työsuorituksessa toteutunut aika. Kuvan viiva se ei ole regressio suora, vaan se on XY-koordinaatiston kohta, jossa X- ja Y-akselit ovat yhtä suuret. Eli mitä lähempänä tätä viivaa nämä kohteiden pisteet on, niin sen lähempänä ne ovat vaihteluvälin nollakohtaa. Ja tässä seuraavassa kuvassa esitetään sitten vain informaatio näistä eroprosenteista. Eli tästä nähdään niin kuin nopeasti, että tämän tasoitetyön osalta tämä mennyt hienosti tähän +-10% vaihteluväliin. Ja sitten tämä viimeinen kuva esittää koko pintatyötutkimuksen, eli näiden 9 työlajin standardiaikajärjestelmien kaikkien vaihteluvälejä ja sitten niiden keskiarvoja. Eli tuolta voidaan huomata, että tuon ryhmän 77 mattotyö yksi kohteesta oli sitten neliömäärältään ollut monikymmenkertainen ja sitä ei sitten saatu siihen eroprosenttiin mahtumaan. Kun tämä standardiaikajärjestelmä on saatu hyväksyttyä, niin varsinaisten ratutyömenekkien koostuminen on varsin suoraviivasta, eli näistä työn osa-ajoista yhdistelemällä saadaan ratutyömenekkejä. Ja näitä korjataan sitten kertoimella aiemmista lisäaikatutkimuksista sille työlajille ominaisella lisäaikakertoimella. Tällöin saadaan T3 tai T4-aikoja. T3 käytetään tyypillisesti rakentamisvaiheen viikkoja tehtäväsuunnittelussa ja T4-ajoilla taas voidaan mitoittaa hanke- ja yleisaikatauluja. Oikeastaan tämän standardiaikajärjestelmän menetelmän tuloksena niin voidaan vetää tällainen yleistys, että kaikkien suomalaisten ammattirakentajien työmailla tehtävät työsuoritukset pitäisi toteutua +-10% tarkkuudella, kun lasketaan sitten ratutyömenekeille. Kiitos ajastasi. Jos kiinnostuit ratusta, voit ottaa yhteyttä lähimpään rakennustietokauppaan ja pyytää esittelyä Ratunetin mahdollisuuksista. Jos kiinnostuit ratun tutkimuksesta tai haluat lisätietoja tästä esityksestä, sen sisällöstä, voit ottaa yhteyttä mittaviivaan. Yhteystiedot ovat esityksen lopussa. Kiitos.